Joo, vähän erilainen vlogi tänään. Lapsuuden ystävältä tuli hyvä idea ottaa ajatuksia samalla, kun mä teen tanssia tai mitä mä teen. Tai jonkunnäköisen pätkän siitä kasaan. Tää on nyt tänään näin päin, koska mun ei kannata täällä sisällä kuvata silleen laajakuvana, kun mä kuvaan tanssia. Se on tuo energia, mitä mä koitan tuossa hallita. Se ottaa niinku... Nyt se vaan liikkuu tässä. Ja mä en niinku tahdo alaa sen tehdä. Mä lähden sen kaan niinku... Tavallaan vaan tappelee sitä vastaan, jolla... Kiedon sitä ja... Punon... Sellaista asioita käsittely itsellä. Niinku alitajusta. Mut samalla mä selkeästi laitan itsessäni asioita järjestykseen. Eikä mun tarvi niinku oikeesti tiedostaa, että mitä mä tässä teen. Koska se niinku tapahtuu vaan. Mutta tätä mä oon nyt tehnyt 1,5 vuotta, kohta 2 vuotta. Ja tää on niinku parhaimpi terapia. Muoto itselle. Mä oon yrittänyt tätä tuoda eri tavoin esille, mutta ehkä mä oon niinku oikein osannut, kun ei tätä pysty selittää se kummemmin. Tää tapahtuu ja mä niinku itse tunne tää energia. Tää on ihan selkeä. Se on tosi vahva. Mä en tiedä, tuleeko se ulkopuolelta. Vai niinku onko se jotenkin, kun mulla on koko homma auki, niin tuleeks musta sellainen niinku... sähkömagneettinen sellainen, mitä mä sit vaan kanavoin. En mä tiedä, kun mulla ei ole niinku nimiä noille. Mä ajattelin jossain vaiheessa, että mä alkaisin ihan tosissaan tätä tekee energiaa tämän nimellään. Pitäis varmaan ensin tehdä tää jotenkin selvittää, mitä tässä tapahtuu. Se tuntuu hyvältä. Tuntuu tavallaan, että käärmeekaan niinku tappelee. Se on tolleen kietoutuneena se energia. Se täytyy olla tuon kundaliini, mikä on niinku alun perin kuulema ääntäluseudulle kietoutuneena. Mullahan se vapautui niinku hallitsemattomasti ja aiheutti paljon kaikkia inhottavia tuntemuksia. Se oli hyvin raskasta ja mä käytin pitkään huumeet sen takia. Ilmeisesti mä oon kasvanut se kaiken yli ja nyt se niinku virtaa. Ja se on tälleen niinku kietoutuneena toi energia. Hoippu ja puikki. Tää menee tälleen joka puolelle. Mut joo, kyllä se niinku tavallaan meitsistä tulee sisäsyntystä niinku. En mä osaa selittää.
inflammatory movement. They indicate the presence of circular neuroma hidden in the brain. Memory formation. The chip seems to be mimicking that process, replicating the memory function in the brain. Like a computer hardware? Yeah. No hardware I've ever seen. Thank you.